Nyt putipuhdasta uudella Starklin Rubber Broom kumiharjalla. Tämä monikäyttöinen harja soveltuu monien erilaisten pintojen puhdistukseen niin kotona kuin puutarhassakin, ulkona tai sisätiloissa, kuivana tai kosteana. Kumiharjalla lakaiset lehdet ja roskat vaivattomasti ja nopeasti. Heitä nyt hyvästit liukkaalle terassilaudoitukselle tai pihakivetykselle, puhdistamalla ne sammaleista ja levästä. Pehmeät kumiset harjakset mukautuvat terassipinnoitteen uriin, poistaen roskan ja lian. Näin vesi pääsee poistumaan tehokkaasti estäen puuosien ennenaikaisen lahoamisen. Starklin harja voidaan käyttää ulkona ikkunoiden puhdistukseen ja se soveltuu jopa kasvihuoneen tai talvipuutarhan lasipinnoille. Harja on oiva apu myös auton pesussa. Yletyt helposti auton katolle eikä vanteiden pesu ole ollut koskaan niin helppoa. Ja mikä parasta, kääntämällä harjaa se poistaa tehokkaasti ylimääräisen veden autosi tuulilasista. Sisätiloissa Rabbebroom on yhtä tehokas. Harjatessa se varautuu sähköisesti ja poistaa näin tehokkaasti eläinten karvat esimerkiksi matoista. Laminatti-lattiassa olevat pienet tahrat poistat käden käänteessä. Käytä kuivana tai kosteana ja huomaat kuinka tehokkaasti puhdistat klinkeriä useimmat muut lattiapinnat. Poistamalla varren saat siitä kätevän käsiharjan. Sillä puhdistat hankalatkin paikat kuten portaat ja pehmustetut kalusteet. Kumiharjassa on pehmeät harjakset, joten voit käyttää sitä aroilla pinnoilla – ilman armuntumisen vaaraa. Arjassa on kätevä säädettävä jatkovarsi. Nyt voitkin säätää itsellesi sopivan varren pituuden. Rabe Broom on erittäin kestävä ja helppo pitää puhtaana. Ota se tästä ja maksa lähimpään kassaan.